stäkkään tyyt, niin siellä se niinku ihan oikeesti niinku tuntui liukkaa. Jaa. Täs. Mitä? No, mulla oli hiili kloi. Sait se. Hyvä. Sen kaveri on tosa. On takana, mahdollisesti. Tässä vie meidän vieressä aijan. Tracki. Laittia. Vittu, tossa on äijä. Tossa ylhäällä. Jep. Oh fuck. Simon, drück mich. Pari, mä joudun työn tässä. Piirit, pari tulee. No, mennään ylös. Mitä? Oh my god. Okay. Oh, guys, help him to shoot. Hyvä. Hei, riot shield, pitäis kattaa. Mä tiedän. Katolla poppi ihan vitutti, vaikka ne on vitumoneet. Joo, mä saan vaan. Täällä on kyllä ihan viitusti väkeviä. Oi vittu, tää on hyvä tää MCV, jumalauta. Mä yritin äsken miettiä sen rakentamista. Tosta ei pääse fiksusti prisonin katolle. Kaksi tiimiä, neljä playeri. Ne kiertää, Täys lovi. Mulla on squad rage sitten. Tää jäätävä tää, oikeesti tää. Mihin se kaveri? Mä kuulin ihan kun ne olis täällä takana edelleen. En mä tiedä, yksi oli katolla. Joo, katolla. Tai onko se ekas kerta? Katolla on yks. Joo, se on siinä katolla. Täys lovi. Vai pippu. Noi. Ei, se toinen. Vittu kun ei tullu muuta katottu yhtään tota speediä. En mäkään kattonu. Siis niinku turhaan pelkäili. Toi siis iski aivan jäätävän hyvin toi. Toi. Tai itseasiassa molemmat aseet, mutta... Mm.